Helsingissä. Kyllä saatan eka kerta. Sen yläpuolella taas käsi, joten ja sitten on taas tuo asema. Lähtekää se ylös. Hyvä. Jes, hienosti menee. Hyvä. Tosi hyvin menee. Hyvä. Kuinka paljon on? Oot sä yli puolen välin jo? Joku 10 otetaan ehkä. Yes. Tosi hyvin menee, enää muutama ote. Yes. Hienoa. Hyvä. Yes. Se oli helpompi kuin niistä samoista oltaisiin tehty 6C. Aikoinaan mitä mä yritin ylläri.